Kaija-Arikka on kotoisin, on lähtöjään isosta maalaistalosta ja heillä oli aina paljon eläimiä sitten kotona. Ja varsinkin silloin, kun oli pieniä lampaita, niin Kaija tykkäsi niitä hoitaa ja tuoda kotiin omaan huoneeseen ja syöttää ja nukuttaa. Ja näin hänellä oli semmoinen niin kuin pehmeä kohta sydämessä lampaille. Ja sitten kun hänellä oli tämä Puolan firma Aarikka, niin Kaija ajatteli monta vuotta miettiä, että miten voisi tehdä lampaan puusta, että miten sen pehmeyden saisi puuhun. Sitten yhtenä päivänä tuolla meidän puusepän verstaassa, niin Kaija näki semmoisen ison laatikon, joka oli täynnä mäntypalloja, sorvattuja mäntypalloja, tämän kokoisia kuin tässä. Mutta ne oli mäntyä, niin kuin nämä tässä. Niin ne näytti tämmöiseltä kiharaiselta. Ja silloin Kaija sai semmoisen aha-elämyksen, että sehän näyttää ihan villaselta ja pehmeältä. Että siitä voisi tulla sille lampaalle turkki näistä palloista. Ja sitten Kaija alkoi sitä kehittelemään eteenpäin. Ja niin syntyi sitten tämä pässi vuonna 1973.